silti se on vallitseva teoria ja silti melkein kaikki tieteenalat joutuu sopeutumaan siihen tilanteeseen, että se on perusoletus, se on niin sanottu metaparadigma, johon kaikki muut tieteenalat joutuu sopeuttaa itsensä ja se johtaa niin kuin aika absurdeihin tilanteisiin siinä mielessä, että jokainen maallikkokin kun menee vaikkapa Egyptiin katsomaan pyramidia ja katsoo minkälaisista graniittilohkareista se on koottu ja sen alapuolella olevia rakenteita on, jotka on niin kuin, jos on valtavia ihan teolliseen tapaan valmistettuja esimerkiksi tosiaan graniittirakennelmia, valtavia, kokonainen kaupunki ilmeisesti sieltä löytyy, niin pystyy päättelemään, että hei, näitä ei ole voinut tehdä kukaan kuparityökaluilla.